Kivaa, tulee lunta. Saadaan pääsiäiseksi taas lumitöitä tässä. Täällä on kyllä oikeasti, täällä on ollut vähän lämpöasteita. 2-3 astetta tänään. Mutta on tämmöistä märkää. Lunta on tullut, nyt rupesi tulee iltapäivällä. Ja en tiedä kuinka paljon ne on luvannut. Täytyy katsoa netistet. Pääseekö taas tällä viikolla lumitöihin, kun tää kevät täällä edistyy tosi hyvää vauhtia. Joo, mä rupean nyt juomaan kahvia. Täällä olisi sitten tää kahvivalmistaja. Tehdäänkin pullakahvit, otetaan tätä pullaa nyt tässä, kun mulla sitä on. Yleensähän mulla ei pullaa ole, kun sitä ei täältä mistään kaupoista ei saa tätä tämmöistä suomalaista pullaa muuta kuin sieltä leipomosta, ja missä mä en oikeastaan käynni. Niin. Joo, liikataan tästä pari palaa. Tää on muuten oikein hyvä, hyvän näköistä ja hyvän makusta. Tommonen. 2 palaa siitä ja mä oon melkein muuten syönyt ton, siitä ei ole enää kuin 1.5 jäljellä. Tää onhan tuolla toi pala vielä, mutta noin paljon siitä on mennyt ihan muutamassa parit päiväiset. Joo, täytyy silloin syödä sitä, kun sitä on, ja siitä otetaan kuppia, siitä vähän kahvia. Keitinköhän mä sitä vähän liikaa, taas sinne jäi, mutta eihän sitä aina osaa mitata. Siellä muuten toi lumisadekki, se vähän, mä luulen, että se tulee enempi nyt, mitä siellä tuli hetki sitten, kun mä katoin tosta ulos, niin. Joo, mutta mä rupean nyt juomaan iltapäiväkahvit, tai oikeastaan kellohan tulee jo kohta 5, että pari palaa pullaa ja kyllä sillä mennään sitten.